Kolme pientä possua on siitä hieno esitys, että se lähtee heti. Yleisö imeytyy heti mukaan, ne pääsee nauramaan, ne pääsee jännittämään. Jotta tämmöisestä esityksestä saa iskevän ne rytmit kohdalleen, niin sun pitää olla se oikea sekoitus ihmisiä. Meillä on raudaluja ammattitaitoa, meillä on ryhmän sisäistä huumoria. Verkkaa pekoni. Ootis te kysynyt jo sen, että millainen on Iso paha susi? Se tulee seuraava. Iso paha susi on eeppinen pahis. Se haluu kaiken ja se aikoo saada kaiken. Se osaa manipuloida ja sillä on hyvä fiilis ja sillä on magee groove. Ja jos taas mun satu, niin se voittaisi. Mun nimi on Sami Uotila. Tulkaa koko teatteriin. Me räjäytetään teidän päätä.